ehkä pikkusen vielä taustasta, mä oon yrittäjä, itse asiassa yrittäjä perheestäkin, mutta itse olen aloittanut 18-vuotiaana. Mä oon aika monenlaisia asioita tehnyt 30 firmassa, on ollut itseensä suhteessa mukana. On nyt 42, että vähän on vielä kirittävä, että saisin yhden vuoteen. Ja sitten kauppakorkeassa opiskelun rahoitusta pääaineena valmistunut sieltä. Vähän kansainvälistäkin ympäristöä, mutta pääasiassa niin kuin suomalaiset yrittäjät, niin Suomessa on 8 vuotta asunut ulkomailla. Mulla ei ole mitään sellaista niin kuin rovion, ei oikeastaan kenelläkään muullakaan voi olla kuin roviolaisia menestyksiä, mutta jotakin sellaista tietysti, että on sitten jäänyt sijoitettavaa näihin nykyisiin keisseihin. Ja tätä niin kuin teen, jos ei nyt ammatikseen ole vähän hankala sanoa, mutta että niin kai se on, että sellaista yritystoimintaa on parissa firmassa itse vielä vetovastuussakin, mutta samaan aikaan niin siellä on kyllä. Mulla on itse asiassa, nyt on 10 firmassa tällä hetkellä silleen sijoittajana tai hallituksen sijoittajana ja 5 on hallituksen jäsenenä ja, tai toimimassa johdossa 60 henkeä on suurin piirtein noissa töissä. Tällaisia pieniä suomalaisia ja on yksi ranskalainen firma ja tuollaista tuon kokoista pyöritystä mulla tällä hetkellä. Mutta on ikään kuin tähän bisnesenkelitoimintaan niin lähtenyt aika hyvin muistan vielä sen hetken. Se oli vuonna 1995 samassa talossa, vähän tämän tyylinen tämmöinen vanha teollisuustalo, mulla oli siinä toimisto ja sitten mun kauppakorkeakoulun opiskelukaveri käveli sieltä 3. kerroksesta siihen mun 1. kerroksen toimistoon ja sanoi, että nyt hän haluaisi lainata 50 tonnia, että sullahan meni se viime kausi oikein hyvin. Ja silleen se 50 tonnia se lähti ja tietenkään niitä rahojahan ei saanut takaisin. Niin on käynyt monta kertaa myöhemminkin, en tiedä. Täällä kävi tosiaan semmoinen Suomessa on käynyt Fibanin järjestelmän niin useampi tämmöinen kansainvälinen pitkäaikainen bisnesenkeli. Se oli semmoinen kuin Bill Payne, joka kävi tässä, joka on Amerikassa perustanut useampia tämmöisiä bisnesenkeliyhdistyksiä, joiden kautta niitä sijoituksia tehdään. Ja se oli ihan hauskasti, mitä se Bill Payne avasi sen tilaisuuden ja sanoi, että hän on aivan varmasti tässä huoneessa eniten rahaa hävinnyt ihminen. Että siitä tietää niin kokeneen bisnesenkelin, että se on hävinnyt enemmän. Mutta katsotaan sitä häviämisen ja voittamisen suhteesta kohta eteenpäin. Teille on jaettukin tämä esitys, mikä tietysti vie ikään kuin tästä pientä yllätyksen suomaa etua. Mutta ehkä tässä kuitenkin asia vie meitä eteenpäin. Alussa meillä olisi tarkoitus puhua siitä bisnesenkelisijoittamisesta yleisesti, että mitä se tarkoittaa ja sitten varmaan vähän lopussa on sitä bisnesenkeliverkostoista. Vähän tämmöistä terminologia juttua tässä tulee, mutta toi verkostoasia, niin mä otan siitä heti tässä vaiheessa kiinni, että se on ehkä niinku ihan tärkein asia, mitä mä halusin tässä vaiheessa sanoa, että se todennäköisyys siihen, että jos tekee yhden sijoituksen ja tekee sen yksin, niin siinä, että sä häviät sen rahasi, niin jos ei se ole 100, niin ei se kyllä niin hirveän paljon siitä puhuta. Et se kannattaa, niin kuin, se ensimmäinen sijoitus on yleensäkin niin kuin tietysti aina hankala, mutta se, että sä teet niitä kimpassa, niin siinä vaan se tyhmyys ei tiivisty, vaan kyllä se niin kuin paranee se todennäköisyys siihen menestykseen. Mutta hyvä, mitä me tarkoitetaan tällä? Tämähän vähän ehkä hakee vielä mun mielestä tätä sanaa. Mä niin kuin suomenkielisenä ihmisenä niin kauhean tyytyväinen on tähän bisnesenkeli-sanaan, mutta se on nyt se sana, mikä tässä on jäänyt elämään. Ja mitä sillä nyt oikeastaan tarkoitetaan, niin sitä, että yksityiset sellaiset ihmiset, jotka ovat olleet jo liike-elämässä mukana, jotka on keränneet siitä varallisuutta ja osaamista, niin käyttävät sitä sitten toisien yksityisten yritysten, ei siis sellaisten, jossa ovat itse johdossa, niin niiden kasvattamiseen ja viemiseen eteenpäin. Siitähän siinä niin kuin on kysymys. Ja se, mitä millaisessa tapauksessa tämä ikään kuin, jos mä paraan vielä siihen, mitä meillä oli aikaisemmin puhetta, Minna puhui tästä, että on kolmenlaisia yrityksiä, niin se on ehkä yksi semmoinen kohta,
mihin bisnesenkeleitä ei kannattaisi lähteä mukaan semmoiseen niin lifestyle-yrittämiseen. Se, että jollakin voi olla tosi hyväkin bisnes, josta niin kuin hän ja pitää vaikka tässä kahvilaa, niin se voi olla niin kuin erittäin hyvä bisnes. Siis siitä voi saada niin kuin 3-kertaisen palkan siihen verrattuna, tai palkki on siihen verrattuna, mitä palkka olisi. Ja siinä riskit voi olla hyvin hallittuja ja kassavirrat kunnossa, ja eikö, niin kaikki toimii. Se on niin kuin hyvän näköinen juttu, mutta se ei ole sellainen asia, mihin bisnesenkeleet tarvitaan, vaan jotenkin tähän pitää liittyä kasvu. Se voi olla siihen prosessiin liittyvää kasvua, siihen tilanteeseen liittyvää kasvua, joku kahden yhtiön fuusio tai sukupolven vaihdoskysymys tai vaan sitten, että se markkina kasvaa. Mutta jotenkin siihen kasvu pitää liittyä, koska jos ei siihen liittyy sitä kasvua, niin sitä on aika hankala saada siitä, päästä siitä pois. Hyvä. Mutta sitten bisnesenkelisijoitus edelleen, kuten Minna sanoi, niin on varmaan niin kuin juuri näitä 3 asiaa. Ja tästä keskimmäinen asia on vielä vähän sellainen, jota vähän niin kuin, ei ikään kuin tule ensimmäisellä toimittajalla heti mieleen. Et se, että se on osaamista ja pääomaa, niin sen niin kuin ikään kuin kaikki jotenkin jo hahmottaa. Mutta aika hirveän tärkeä kohta, ja tiedätte tämän varmaan tosi hyvin itsekin, niin jos on nuori, niin kuin nuorella yrittäjällä, niin se, että hänelle pystyy tarjoamaan verkostoja, sen, että hei, että tämä on luotettava taho tohon, tai joo, me ollaan tehty ton kanssa tota, ja otapas tohon yhteyttä. Ja niin kuin, se ei välttämättä ole pelkästään niin kuin liidejä, joita kyllä kovasti niitäkin kaivataan, vaan että se on ihan vaan sitä, että no, tämä on hyvä tiitoimista. Niin kuin, tämän tyylisestä asioista se lähtee. Ja se verkostojen osaaminen, verkostojen osuus on siinä niin omasta mielestäni niin koko ajan ikään kuin kasvussa. Ja korostuu erityisesti sitten vielä mennään vaan eteenpäin, niin sitten näissä Fibanin kaltaisissa verkostoissa, joissa on useampia sijoittajia, niin sitten ne verkostotkin on luonteeltaan tietysti vielä paljon isompia. No, tässä on tämmöinen, tämä ei tänne ole ihan retorinenkaan kysymys, mutta että tässä on tämmöinen kysymys, miksi nyt ihmeessä sitten lähteä tähän, tätä voi lähestyä hyvin monella tavalla. Nythän täällä on pori niin kuin poliitikkoja puolillaan, niin he lähestyvät tätä tietysti myös yhteiskunnallisesta lähtökohdasta, että kasvuyrityksillä on joku yhteiskunnallinen tehtävä. Ja niin kuin jos statistiikkaa seuraa, niin yllättävän pitkälle on, että siellä syntyy huomattava määrä niistä työpaikoista, uusista työpaikoista, mitä syntyy. Suomessa ja kansainvälisesti tämä on aivan sama juttu. Aivan hämmentävää on se, että esimerkiksi Yhdysvalloissa niin mä otan tuon kasvusanan, koska mä otan nuoret yritykset, eli sellaiset yritykset, jotka on 5 vuotta tai nuorempia, niin tuottaa kaikki uudet työpaikat. Siis enemmän kuin, niin kuin ne tuottavat koko sen työpaikkojen lisäyksen, että yli 5-vuotiaat yritykset yhteensä, siellä 5-vuotiaat yrityksiä ovat esimerkiksi Oracle ja Google ja Facebook ja eikö niin, ne on kaikki silti yli 5-vuotiaat yrityksiä. Niidenkään se ei riitä, vaan kaikki se tulee siellä nuorissa yrityksissä tulee kokonaisuutena se kaikki työpaikkojen kasvu, jos sitä tulee niin kuin yliajan. Kyllä niillä on yhteiskunnallinen merkitys on niin kuin erittäin suuri. Sopiiko huudella tämä? Joo, sopii huudella. Just tuli tämmöinen uusi statistiikka, eli tämä 2-3%, mikä määritellään nyt kasvuyrityksissä, niin Euroopan tasolla ne muodosti yli 85% kaikista uusista työpaikoista viimeisen 10 vuoden aikana. Et se on myös aika huisi määrä, lähes 100%. Joo. Ja sitten toi on suuntaisia niin kuin tietoja tulee koko ajan ja toi, niin kuin dataa, mutta tietysti itseään niin kuin mietityttää se sillä tavalla, että tämähän on vähän sellainen testi, että heität niin kuin 100 jyvää siihen altaaseen ja katot, että 10 jäi pinnalle ja sanoit, että katon nämä pinnalle jäävät, hän onkin niin kuin tosi hyviä, eikö niin, että ja niistä syntyy sitä kasvua, että siinä on mielenkiintoisia kysymyksiä, kun niin kuin jälkeenpäin tarkastellaan jotakin asiaa, niin esimerkiksi kasvuyritykset Suomessa niin eivät ole mitenkään tietyillä toimialoilla, esimerkiksi se on mielenkiintoista, että kasvuyrityksiä löytyy ihan kaikilta toimialoilta, maataloudesta, eikö niin, alkutuotannosta, ihan sieltä kaupan ja palveluiden, että se ei ole mitenkään niin, että meidän pelkästään mobiilipelejä tekemällä, tietysti tiettyä niin kuin ja suuruutta sitten, että ehkä niin kuin lanttuja kasvattaminen, niin siinä on joku raja sitten niin kuin ihan fyysisesti verrattuna siihen, että miten paljon virallisia lintuja voi kasvattaa.
hyvä. Mutta miksi sitten minä sijoittaisin, tai miksi mä oon niin lähtenyt tähän mukaan, niin kyllä siinä on niin kuin ehkä henkilökohtaisesti syytä enemmän niin sellaiset, että tietysti jotenkin kuvittelee, että se mitä joskus on itse tehnyt, niin pystyt jotenkin sitä kopioimaan, ja et ikään kuin sellaista samanlaista ajatusta siinä on, että hei, mä halusin vielä tehdä tätä lisää, ja että se olisi hauska tehdä näin, ja usein ihmisten kanssa on niin kuin mukavaa sitä tehdä. Johon liittyy sitten nämä korkeat tuotto-odotukset, että kuvittelee, että pystyisi itse niin kuin valitsemaan niitä kohteita, jotka sitten kasvaa tosi nopeasti. Ja näistä on tehty jonkun verran näitä tutkimuksia. Mä kuitenkin vähän niin kuin, en halua olla mitenkään pessimistisempi kuin mitä nämä tutkimukset on. Mä haluaisin olla ehkä sillä tavalla niin kuin, kuitenkin jutellut nyt niin kuin, tänä vuonna niin toistaistaan firmaa on nähnyt, jota mä oon katsonut, millaiset niin kuin, sijoituskohteet, millaisia ne voisi olla. Ja on jutellut niin kuin, enkeleiden kanssa, kun menet Suomen näistä enkeleistä, melkein niin kuin, aktiivisista enkeleistä, varmaan suurimman osan olen niin kuin, tavannut sellaiset, jotka on yli 5 sijoittanut. Niin kyllä mä sanoisin, että kyllä semmoinen, niin kuin, että tällä niin kuin, tulet niin kuin, rikkaaksi bisnesenkelin sijoittaminen, niin kyllä sit sun on pitänyt vaan olla tosi rikas ensin. Että se on niin kuin, se on se rikastumisen... Niin kuin, mutta et se, että sä voit tällä saada niinku sen rahasta takaisin ja vähän sen siihen päälle, niin joo, se on musta ihan mahdollista. Mutta se vaatii niinku huolellista työtä ja ikään kuin tämä on ihan samanlaista kuin mikä tahansa yritystoiminta, jos luultavasti kaikki on ollut mukana, jotka tästä haaveilee, että se vaatii vain kovaa työtä. Että jos tekee paljon töitä, niin se niinku todennäköisyys siihen, että menestyy, niin on aika paljon parempi kuin se, että laittaa vaan rahansa sinne ja kädet ristiin. Että sitä kautta se ei varmaan ikään kuin tule. Nyt mun kaukosääri hävisi tuonne, niin kävi. Siihenkin on monta keksintöä, että miten löydät hävinneen kaukosääri. Niin täällä voi niinku huutaa Mikkoa, mutta muuten on. No tossa on toi elinkaari, mä en tiedä, oletteko te nähnyt sitä. Tämähän on kauhean kuuluisa tai tuttu kuva. Eli tässä on tällainen rahoituksen niinku tarpeen funktio tohon siihen niinku yrityksen kasvuun. Ja tässä on montakin niin kuin semmoista kohtaa, mihin voi puuttua tarkemmin, mutta se, mitä niin bisnesenkelit, missä ikään kuin yleisesti sijoitetaan, niin sehän on juuri tuossa kohtuullisen alkuvaiheessa. Eli me ollaan jossain täällä kun tämä yhtiö, mistä tämä on? Me ollaan täällä jossain. Eli silloin, kun sen yhtiön omat kassavarat ja oma niin kuin liiketoiminnasta tuleva raha ei riitä. Niin silloinhan sitä ulkopuolista rahoitusta niin määritelmän mukaankin tarvitaan. Se, että kutsutaanko sitä sitten siemenvaiheeksi vai kasvunvaiheeksi ja muuta, niin ne on vähän sitten määrittelykysymyksiä. No, tässä kuvassa on kaksi muutakin kohtaa, jos huomaatte, että tuolla jatkuu tuo pääomasijoittaja ja sitten sinne menee tuo listautuminen. Ja kyllä mä sanoisin, että tällä hetkellä niin kyllä se ongelma on niin kuin siellä. Eli Suomessa on tosi vähän nyt tällä hetkellä pääomasijoittajia, niin on kansainvälisestikin vähän. Se on ihan selvästi niin kuin semmoinen jonkunasteinen ongelma. Ja minkä takia se on ongelma, niin sen takia, että niidenkin tuotot on ollut huonoja. Ne ei ole vaan pystynyt niin kuin tekemään sitä. Ja siinä on tullut vähän sellainen ilmiö, että tämä on nyt tämmöistä niin kuin faktaa varmempaa, koska se on minun mielipidettäni, Siinä on käynyt niin, että nämä pääomasijoittajat, niin niillähän tuli todella paljon rahaa. Siis aivan valtavia rahastoja. Mullakin on yksi opiskelukaveri, joka on 2 miljardin rahasto. Ja mä menin sitten yhtä tosi hyvää keissiä siis esittelemään ja sanoin, että tämä on ihan loistava, hän haluaa ehdottomasti ottaa tämä. Mutta kun tämä on vain 25 miljoonaa, niin eihän voi laittaa. Ja oli sekin sellainen keskustelu, että mä sanoin, että olisi voinut jättää nämä kahvit tarjoamatta. Jos tämmöinen niin minimisijoitus olisi semmoinen 100 miljoonaa, että sitten hän pystyisi niin kuin tätä tekemään, niin on se niin kuin väärässä maassa. Ehkä pitäisi planeettaakin vaihtaa. Mutta jos tuolla niin kuin puhutaan, että heidän rahat on tollaisia, niin nämä on siis suomalaisia. Siis tuollahan on jenkifandeja, jossa on niin kuin 10 miljardia. Se on 10 miljardia. Tai kokonaisen yhtiöllä on niin kuin 10 miljardia. Sijoitettava, niin eihän ne voi, siis jos ne ajattelisivat, että ne sijoittaisivat niin yksittäisiin firmoihin miljoonia, se tarkoittaisi tuhansia yrityksiä. Eihän ne, niin kuin, jolloin taas sitten ikään kuin se karkaa niin kuin niiden käsistä, että ei ne voi niin kuin sijoittaa sillä tavalla.
Ja tota, no sitten se on taas sit johtanut siihen, että ne on ikään kuin niihin kohteisiin, mihin on sijoitettu sit niinku valtavasti rahaa, koska sinne pitää sit sijoittaa paljon ja heidän tehtävä on ikään kuin jakaa se raha sinne, niin sitten ei ne tuototkaan ollut kauhean hyviä ja sitten se niinku nyt ikään kuin maksaa sitten itseään takaisin. Ja nyt mun mielestä on tulossa takaisin sit semmoset aika pienet rahastot, semmoset 20 miljoonan rahastot, jos sitä voi pieneksi. Nämä on toistaista miljoonaa markkaa, mutta kuitenkin niin kuin sen kokoista rahasta, jotka on ikään kuin sitten 5-7 hengen handlattavissa. Mutta tuossa pääomasijoituspuolella on selkeästi niin kuin ongelmia, että sinne ei tarvitse löytää niin kuin sijoittajat, eivät löydä kohteita tai kummin päin se sitten on. Mutta samoinhan tuossa listautumisessa tietenkin on ongelmia, varsinkin Suomessa, mutta myös Jenkeissä. Ei missään päin maailmaa tällä hetkellä listautuminen ole se pääasiallinen exitti, vaan pääasiallinen exitti on myydä Metsolla tai Nokia Siemensille tai eikö niin, myydä jollekin firmalle. Ja se on yksinkertaisempaa, se on niin regulatiivisessa mielessä ihan niin kuin, eikö niin, sit sulla on helpompi saada siihen sellainen asetelma, että siellä ostajalla on strategisesti se hinnoittelee sen strategisesti, varsinkin nykyisillä pörssin kertoimilla. Jos mietitään nykyisiä niin kuin hinnoittelukertoimia pörssissä, niin kyllä se on tosi hankala niin kuin. Siellä on todella edullisia firmoja, niin kuin tosi isoja firmoja, jotka niin P-t on niin kuin vitosta ja seiskaa ja ihan mitkä tahansa semmoiset perinteiset hinnoittelut. Tämä ei ole mikään arvio siihen, että pörssi olisi halpaa, vaan tarkoitan vaan sitä, että kun he miettii ostokohteita, niin hankala heidän on maksaa kovin paljon enempää kuin mitä heidän oma osake maksaa. Että, kun se oli joskus aikaisemmin toisa. Okei, tämmöinen. Mennään eteenpäin. Automatiikka. Joo, sä oot mun automaatio. Vielä. Yes. Mennään sinne, tää me käytiin. Tässä on tää neuvonantoa ja apua kohta. Tämmönen. Tää oli musta ihan hauska niinku siitä, että niinku miten ikään kuin odotukset kohtaa niinku sitä, mitä nämä yritykset saa. Mä väittäisin, että tämä on kuitenkin tässä taas mielenkiintoista tehdä nyt uudestaan, koska niin kuin aivan valtavalla vauhdilla tapahtuu nyt niin kuin kehitystä niin kuin nuorten yritysten, nimenomaan kaikkein nuorimpien yritysten, siis tällaisten tai niin kuin nuorimpien yrittäjien anteeksi, niin kuin kaikki Aalto ES:t ja Boostit ja vastaavat, joissa niin kuin opiskelijat miettivät yritysten perustamista heti niin kuin siinä opiskeluiden loppuvaiheessa, vähän ennen valmistumistaan jo. Niin ne on ollut valtavan tehokkaita, siis sekä mielialan muokkaajia, mutta ihan oikeasti hyviä firmoja on tullut. Hyviä niin kuin ideoita on viety siinä ja heillä on varmaan niin kuin erilaiset odotukset vähän sen jo niin sijoittajiin kuin mitä ikään kuin aikaisemmin alkavilla yrittäjillä oli. Mutta samalla tavalla niin kyllä mä väitän, että Tibanin ja niin kuin tämän kentän murroksen kautta, niin kyllä ne parhaat bisnesenkelit, niin on jo ihan eri tavalla osaavat. Niillä on niin kuin ihan erilaiset kansainväliset kontaktit, ne on käynyt ja on neuvoteltu monta kertaa ja on nähty erilaiset paperia. Että ei ne tule niin kuin ekaa kertaa sitten ne. Että vaikka, ja tästäkin mulla on monta esimerkkiä, tämä ei tarkoita mitään. Mutta maailma on sillä tavalla vähän erilainen, että niin kuin jos on esimerkiksi ollut suuressa yrityksessä, vaikka divisioona johdossa, mitä mä en ole tietenkään ollut ikinä. Mutta että jos olet vaikka johtanut 1000 hengen niin kuin organisaatiota, niin sehän on niin kuin mieletön sirkus niin kuin pyörittää. Mutta se on aika erilaista osaamista, kun sitten jonkun, vaikka se olisi samalla toimialalla, vaikka sä olisit ollut Metsolla hoitanut jotain niin kuin paperikoneen, eikö niin, jotain sellaista. Mutta sitten jos sä oletkin niin kuin pienessä, se on 6 hengen firma ja siellä on aika erilainen se dynamiikka ja se meininki on, niin kuin, että siitä ei välttämättä, siis niin kuin semmoisessa niin kuin linjajohtomielessä, niin siitä sun 1000 hengen organisaation johtamista, niin siitä ei niin kuin, se ei niin kuin kopioidu sinne alas. Ja siinä on ehkä vähän semmoista niin kuin Nokia-syndroomaa Suomessa vähän, että se ei ole välttämättä niin kuin se paras. Niin kuin, että voidaan jotenkin ajatella, että hei, että mä voin keskittyä tähän yhteen niin kuin, ja painan tätä, kun ei se yrittäjän elämä ei ole sellaista, vaan se on niin kuin nimenomaan sitä, että se niin kuin koko tuulilasi niin kuin täyttyy kerralla. Eikö niin, että sä et voi niin kuin yhtä pisaraa pyyhkiä, vaan se tulee koko ajan. Ja se joudut miettimään kauhean monia kulmia. Ja siihen niin kuin isoiden organisaatiot, nehän ohjaa sua niin kuin erikoistumaan, ja sä oot siinä yhdessä tietyssä jutussa niin kuin varmasti maailman paras. No joo, tämä on mun mielestä tämän neuvonannon ja avun, niin siinä on mielenkiintoista. Hyvin laajaa
kaikkihan haluaisi tietysti suoraa kauppaa sitä, että mä suoraan veisin asiakkaalle ja sanoisin, että kynä käteen ja otetaan kiinni. Hyvä. Sitten meillä oli noin korkean riski ja mahdollisuus korkean tuottoon. Mä otan tuota vähän toisesta kulmasta, tuota me vähän aikaisemmin jo käsiteltiin, mutta et mitä tuo niinku käytännössä tarkoittaa, mitä prosentit tuolla tavalla niinku pyörii, miten se pitäisi niinku ajatella, niin lähtökohtaisesti siis startupit on aina liian kalliita. Niistä pyydetään aina ihan kohtuuttomia hintoja. Et jos me mietitte sitä, että minkä hintainen on tuossa Tampereen tien varrella konepaja, jossa setä on jäämässä niin kuin eläkkeelle 65-vuotiaana ja sen liikevaihto on vaikka 3 miljoonaa euroa, jos tekee vaikka 500 tonnia käyttökatetta, niin mitä se maksaa? Se maksaa ehkä 3 kertaa käyttökate tai jotain tällaista, ehkä 4 kertaa. Sä oot bisneksen, joka on ollut siinä 30 vuotta, siinä on tietyt riskitekijät, niin ei mennä siihen, mutta se on sen hintainen. No, samalla 2 miljoonalla niin Boost Turusta tulee kaverit ja sanoo, että ennen kuin 2 miljoonaa niin aloitetaan sitä keskustelua. Et meillä on kuitenkin tässä tämä PowerPoint ja me ollaan tätä mietitty koko kesä ja tämä on ihan tärkeä ja hieno hankala, tässä on isot mahdollisuudet. Niin kyllä on niin kuin, se on ihan tervettä ajatella sitä just tuolla tavalla, mutta niin kuin se mitä siinä pitää miettiä toisesta reunasta on se, että voiko sä saada siitä bisneksestä 20 miljoonan bisneksen. Et jos se nyt maksaa 2 miljoonaa, niin millainen sen pitäisi olla, että siis olisi 20 miljoonaa saada? Tässä on niin kuin 10-kertaista. Että sun pitäisi niin kuin jotenkin realistisesti, siis siinä ei mitään realismia, mutta että realistisesti ajatella sitä, että onko mitään mahdollisuutta, että tästä voi tulla 10 kertaa sen arvo, niin kuin mun sijoitushetken arvo nyt on. Ja jos siinä on niin kuin, jos siihen voi vastata niin kuin kyllä, niin eihän siitä tule sen arvosta. Voi joskus tullakin, eikö niin, ja joka 10:stä niin statistiikan mukaan tulee. Mutta osuuksena aina sulle, eikö niin, että sun pitää aika monta korttia pyörittää, niin kuin sulle aina varmasti sattuu se 10. kortti. Toi on mun mielestä niin se lähtökohta. Ja koska se tuo 10-kertaistaminen on siinä se juttu, niin sun pitäisi mun mielestä painaa sitä niin kuin jos se on pre-revenue case Suomessa, ikään kuin sellaisella suomalaisella pelureilla, että siellä ei ole töissä esimerkiksi yhtään ulkomaalaista tai sillä ei ole toimipistettä vielä ulkomailla, eikä siinä ole mitään niin. Ja mun mielestä se pitäisi aina olla niin kuin, jotakin niin kuin 100 000, 500 000. Et se on niin sellainen terve niin kuin taso. Mä ymmärrän sen, että on niin kuin koko ajan, jos mä menen nettiin ja laitan niin kuin, rahoituskierroks niin kuin, joku latest rounds Googleen ja katson sieltä, niin se oli 11 miljoonaa meni eilen ja joku sai 5 miljoonaa toisessa päivänä ja eikö niin? No, mutta ne on siellä Silikon välissä, että sitten se yrittäjille kannattaa vaan ottaa tuosta lento, siellä se lippu on halpa hinta siihen, että saa 11 miljoonaa. Et se on NHL, se on eri peli, siellä on eri hinta. Et niin se vaan on. Ja, niin se, ja se kannattaa niinku muistaa, kun ne pyytää NHL hintoja, niin sitten pitää sanoa, että sinne sun kannattaa mennä pelaamaan. Eikä siinä ole sit, joskus ne menee ja se on niinku ihan oikein, mutta ei se ikään kuin niinku Porin ässiä paljon hyödytä täällä 8 miljoonaa kaudessa jollekin maksaa. Eiks niin? Ei se tässä markkinassa niinku, se ei ihan vielä varmista sitä, että sä oot voittanut ja saanut rahasta takaisin. Varovasti. No niin. Toi on mua on varoitettu, että älä enää. Tämä on tuo volyymiasia, eli jos se piilaa siis 1000 saa 10 miljoonaa, niin se on 1000. Sekin on totta. Ja Suomessakin pitää siis, en mä sitä sano, etteikö olisi sellaisia keissejä Suomessa, mutta et siis, siinä on vaan se, niin kun, siinä on niin monta asiaa, että siinä törmää toisiinsa, että ei pitäisi myöskään niin kun alirahoittaa, ja Suomessa että vähän alirahoitetaan niitä keissejä, niin ne ei saa niin markkinoilla tuloa riittävästi rahaa, ja siihen pitäisi niin kun pystyä saamaan sitä, mutta että mut se on semmoinen niinku sijoittajan niinku itsekkäästä näkökulmasta, niin sun kannattaa kyllä miettiä sitä, että minkä verran sä voit niinku tästä alussa maksaa. Et kyllä siinä käy helposti niin, että ennen kuin sitten niinku live-business on 2 miljoonan arvoinen tai 1 miljoonan arvoinen, niin kyllä ne vaan on ihan oikeita isoja bisneksiä. Siis sulla on sitten, niinku, jos sulla on IT-talo ja sulla on konsultointi, niin että sä saat jonkun oikeasti maksamaan sulle 2 miljoonaa siitä ostaessa, niin kyllä se sitten saa olla hemmetti on hieno firma. Siellä on niin kuin ihan oikeita toimimaa ja sulla on hyviä asiakkaita ja eks niin, ja pitää olla tuote tai oikein useasti konsulttia. Ja ei se niin kuin, että siinä on ikään kuin se leikkiraha ja oikea rahan iso ero. Ja sitä väliä mun mielestä sijoittajan kannattaa niin kuin kovasti miettiä. Et
miksi, miten se on, miten se on mentävissä. Okei, no sitten meillä oli toi Sweat Equity seuraavalla sivulla. Eli sillä tarkoitetaan tämmöistä sitä, että sijoittaakin osaamista. Eli lähtee mukaan siihen firmaan niin, että haluaa osakkeita, ei palkkaa, ja tekee jonkun selkeän roolin. Mun mielestä toi on mainio juttu. Siinä on tiettyjä verotuksellisia kysymyksiä Suomessa. Varmasti vaatii sitä, että sillä, joka tekee tämän, niin on osakeyhtiö siinä välissä. Kannattaa olla siinä vähän varovainen, ettei käy niin. Molempien kannattaa olla varovaisia, ettei sitten tule ikään kuin sen yhtiökin kannalta optiorakennetta, joka sinänsä kokonaisuutena tämä on välihuomio, mutta se optiomaailma, se on yksi suurimpia, jota täällä Porissa pitäisi puhua näiden poliitikkojen kanssa. Että sehän on niin kuin perkeleistä seuraava sana, mitä mä oon kieltänyt mun lapsia käyttämästä, että mikä niin kuin muitakin kirosanoja, mutta optiota älkää käyttää. Ja se on niin kuin ihan käsittämätöntä, että se on aivan niin kuin, optiohan juuri kävisi tässä kasvuyritykseksi, niin että hei, että mä en tarvi sut mitään muuta, mutta sun on pakko saada mulle nyt ovi auki tonne, mä haluaisin UPM:lle nyt. Mä tarvitsin tonne. Ja sit sulla on UPM:n eläkkeelle jäänyt kavereista. Sanoin, no mä voin tulla sulle puoleksi vuodeksi tätä kattoa. Ja mä annan sulle 3% tästä firmasta. Ja se on niin kuin suurin synti, mikä Suomessa voi tehdä. Sitä verotetaan tiukasti ja siitä pitää maksaa yhtiö, pitää maksaa tota. Ja se on palkkatuloa sillä. Ja ei siinä ole niin kuin mitään syytä. Se mitä FIBAn esimerkiksi meidän seuraavassa veromallissa me haetaan, niin olisi se, että optioiden verokohtelu olisi erilaista pörssiyhtiöissä ja listaamattomissa pienissä yhtiöissä. Koska ei. Minkä takia? Niin kuin, ja siinä on vielä ihan hirveä selvittäminenkin. Että sun pitää, joo ei tämän arvo ollut tässä vaiheessa tämän firman kuin tämän verran. Ja se johtaa sen niin kuin ihan turhaan asioon. No niin, nyt meillä on tuo valuaatio, koska mä aina hypin näitä eteenpäin, kun mä oon tietysti joskus ennenkin näitä nähnyt. Niin tämä on mun mielestä kuitenkin terve tapa ajatella tätä, että on niin kuin joitain tämmöisiä kohtia. Jos on kahvikuppi kallistunut, eikö niin, että ei enää saa ihan niin kuin markka 50 pennillä, niin ei saa firmojakaan enää ihan markkahinnoille. Että nyt nämä ideat on kuitenkin, niin kuin toikin on 3 miljoonaa markkaa, että se on aika hyvä hinta niin kuin siitä, että sulla on business, jos on vaan niin kuin business-idea. Mutta pitää tietysti muistaa, että se on aika tärkeä asia, se, että miten tämä diili tässä niin kuin strukturoidaan, eli miten missä muodossa se raha tulee niin kuin sinne yhtiöön annetaan, onko siinä jotain onko se puhdasta osake tota, 100 000 20% osakkeista vai onko siinä jotain muita ehtoja, onko se myöhemmin ehkä vaihdettavissa, saako siitä ehkä enemmän tai vähemmän, olisiko siinä joku vaihtovelkakirjalainamaailma tai olisiko se pääomalaina tai olisiko se vapaan pääomarahastossa. Siinä on aika montaa semmoista niin kuin mallia, mitä voi miettiä, jolla voidaan vähän suojata sekä sen sijoittajan niin kuin intressejä ja toisaalta sitten yrittäjän näkökulmasta, niin jos se menee hyvin, niin sillä on hänelle niin kuin väliä. Jos se menee taas huonosti, niin oikeastaan kyllä se kuuluukin sille rahoittajalle sitten vähän enemmän suojaa. Mutta myöskin niin, että kyllä mun mielestä tuossa pitää niin kuin osaamista kasvattaa koko markkinassa myös niin yrittäjien kannalta, koska kyllä tässä näissä kovimman kasvun keisseissä on aina se idea, että tähän tulisi sitten joskus toinenkin rahoittaja. Ja jos tämä ensimmäinen rahoituskierros on tosi sellainen kotikutoisesti jotenkin hankalasti tehty jotain suomalaisia erikoisrakenteita, jotain, ne mikä nyt voisi olla hankalaa. No jotenkin vaan monimutkaisesti tehty useamman osakesaajan niin kuin äänilajeja ja jotain. Niin kuin, saatu jotenkin se niin kuin hankalaksi ja lisätty kauheasti osakkaiden määrää tai jotain. Ei olekaan osakassopimuksia tehty ja muuta. Niin sitten se seuraava kierros on hankala tehdä. Sun pitääkin saada 22 nimen ja eks niin, ja siellä on tätiä ja kummia ja ne ei ole ikinä kuullutkaan siitä. Niin se kannattaa niin kuin miettiä aina, niin kuin nyt yleensäkin yritystoiminnassa mietit eteenpäin asioita, mutta kyllä tässä seuraavan kierroksen, miltä tämä tulee näyttämään seuraavalla kierroksella, mikä meidän valuaatio nyt on, mikä me ajateltaisiin tuossa seuraavalla kierroksella, miten tämä tässä niin kuin loogisesti menisi, mikä sen sijoittajan niin kuin näkökulma siinä on. Hyvä, mennään eteenpäin. Mä en ota nyt kantaa siis sinänsä noihin, että mitä onko yritysidea, prototyyppi, hyvä johtotiimi, hallitus, omistajat, saavutukset, myynti,
Mutta tuommoinen me ollaan jossain kansainvälisesti jostain kopioitu. Itsehän mä niin kuin aina ajattelisin, että mä teen sen niin kuin kassavirtaperusteisesti, että mä jotenkin niin kuin otan sen budjetin ja puolitan siitä niin kuin myynnin ja kasvatan vähän kuluja. Ja jos mä katson jotain vapaata kassavirtaa ja diskonttaan sen tähän hetkeen, mutta oikeasti se on ihan fiilis pohjalta. Sehän on ihan niin kuin, ihan käsit. Niin kuin, sehän ei, oikeastihan se on kokonaan siitä, että uskot sä siihen niin kuin juttuun ja mietit sitä, niin kuin sitä tuotetta ja mietit sitä, mitä sä oot aikaisemmin siitä tehnyt. Soitat ne kaverit läpi, että voisiko lähteekö siihen joku muu, vai nekin lähtee, no niin, no niin. Sillähän se menee. Se, mutta sen takia on kauhean tärkeää se, että ei lähde maksaa liikaa. Niin pitää itsellä mieltä, että mä en ikinä maksa niin kuin pre-revenueista. Niin kuin, että mieluummin niin kuin jätän. Hyvä. No tässä oli sitten tässä on tämmöistä kansainvälistä niin kuin tutkimustulosta. Se matikkahan menee sillä aika hauskasti, jos sitä niin pyörittää pikkusen. Niin, jos ajatellaan sillä tavalla, että sulla on yksi raha aina jokaiseen yhtiöön ja sulla on 10 rahaa yhteys. Ja no sit sulla on 5 firmaa, ekat 5 firmaa, ne menee kaikki nurin. Hyvä. Silloinhan saat -5, eiks niin? Sit sulla on 4 firmaa, ne antaa kaikki ykkösen takaisin, sen minkä sä oot laittanutkin, saat omasta takaisin. Eikö niin? Niin silloinhan saat niinku -5 + 4, eiks niin? Saat -1. Jos sun nyt pitää sit saada 2 kertaa rahat takaisin, eli 20, niin sillä yhdellä ykkösellähän pitää silloin saada 20 × 1, eiks niin? Et niin kun, jos mietitte sitä, että teidän jakauma on sellainen, että puolet 5 firmaa menee niin kun nuriin, niistä saat niin kun -5, eiks niin? Ja sit sulla on 4, saat vaan rahat takaisin, niin silloinhan saat niin kun, et sun kassavirta jää niin, että sun pitää saada sillä viimeisellä firmalla niin 20. Ja ikään kuin se maailma on niin, että, ja tästä on mun mielestä hyvä se, taas viittaa siihen Bill Payneen, musta se oli hyvä esimerkki, että ja mulla on vähän niin kuin oma hansikin on vähän samanlainen, että alkavien yritysten niin kuin riski on oikeastaan vähän niin kuin sama. Tämä on niin vähän erikoinen juttu. Vähän niin kuin sama riippumatta toimialasta. Ja sen takia sun kannattaa miettiä sitä niin kuin upsidea, että kun kerran sä aina saat turpaa yhtä kovaa, niin sitten se ylämäki on tietysti mukavampi, että katsot kuinka korkeasti sä oikein pääsee. Niin miten tämä voi pitää paikkaansa tai miten se niin kuin on, niin musta se on aika jännä. Kun sanoit, että katsokaa ravintoloita. Että Yhdysvalloissa on tosi hyvä statistiikka, mä oon ihan varma, että se on Suomessa sama. Perustetuista ravintoloista. Puolet menee nurin 2 vuoden sisällä. Mutta ei sun ravintolassa ole tosiaan, kun se, eikö sä tiedät paljon siinä suurin piirtein, että on jotakin hyvin harvoja poikkeuksia, mutta ravintola nyt myy sitten parhaimmillaankin vaan sen tietyn määrän, mitä siitä pisteestä ikään kuin irtoaa. Ja silti ne menee ikään kuin samalla 50% todennäköisyyden konkurssiin. Jos sä sijoitat semmosia bisneksiä, niin sä et ikään kuin tällä matematiikalla ikinä, eiks niin? Saatat niistä 10-5 turppaa ja sitten saat niillä 4 saat omasta takaisin ja sitten sillä yhdellä menestyksellä saat 3 kertaa rahat takaisin. Mut se ei niinku, sä päädyt siihen, että sä oot hävinnyt enemmän kuin oot voittanut. Et sun pitää olla semmosissa alueissa, jos oikeesti on sitä kasvua. Ja tää on aika hankalaa tässä mun mielestä sijoittamisessa. Se johtaa siihen, että sun pitää olla aika selektiivinen. Et on paljon hyviä niinku ideoita, että vitsi, tuo vaikuttaa kyllä aika hyvältä, että tuo perustaa tuommoisen. Mulla oli yksi esimerkki, en tiedä, onko se epäreilu sanoa, mutta sanon kuitenkin. Niin, on semmoinen, että oli niinku kauppa. Tämmöinen, tosi tehty niinku, Venäjälle tuommoinen kauppa, Lappeenrantaa siis siihen tiedettömän kauppa. Ja siinä on kaikki niinku monenlaista asiat niinku kohdalla, ja musta siinä oli todella hyvin tehty niinku tarkat laskelmat, oli semmoista tyyppiä, jotka oli ennen tehty, ja kuulosti niinku uskottavalta. Mutta niin sitten mä rupesin vaan miettimään, että miten tästä pääsee niin kuin eroon, se oli tietysti yksi kysymys, mutta miten se niin kuin oikeasti voi kasvaa isommaksi, eikö niin? Ja ehkä siitä tulee sitten uusi keskinen ja sitten mua harmittaa, mutta mä en vaan niin kuin nähnyt sitä, että siitä pystyy niin kuin tavallisesta kaupasta, vaikka se varmaan on niin kuin aika jotenkin niin kuin saletissa, eikö niin? Että voi ajatella, että vitsi, jos sulla on niin kuin hyvä kauppa siinä, sulla jotenkin, niin oli jotenkin diili, että sai veronpalautukset niin kuin pystyy niin kuin hyvin lähellä siinä ja meni hoitaa sen. No joo, ei mennä siihen enempää, mutta se oli yksi sellainen keissi, jos mä ajattelin, että tuosta voisi helposti saada 3 kertaa rahaa takaisin. Ja tämä ei tarkoita nyt sitä, että etteikö sellaisiin sijoituksiin pitäisi sijoittaa, mutta ne on ikään kuin eri asia kuin sitten tämä ihan kasvuyritys niin kuin sijoittaminen. Se on, niin kuin, eikö niin, se on ikään kuin eri kussista, jos niin ajattelee sillä tavalla. Että ei pidä sitäkään sitten tehdä, että mun kasvuyritys sijoittaminen on niin sitä, että mä sijoitan niin kuin Nokiaan. Että ei niinkään voi niin kuin. Hyvä.
mennään taas eteenpäin. Mitäs meillä muuten aikataulu oli? 5 minuuttia. Vielä? Yes. Riittääks mulle taulua näin? Ei meillä ole häntä mitään. Aha, hyvä. Kyllä näin riittää. No niin, niin semmonen, mikä tuossa on ehkä hyvä huomata, joka me ollaan jonkun verran yritetty viedä eteenpäin viestiä muuallekin, niin ja kysytään muuten ihmeestä, niin kuin yritän jopa ihan, on niin monta kertaa kun käynyt melkein tiedän näistä niin kuin luvuista, kun taustallakin jotain, mutta niin siis siitä, että mikä on keskimääräinen sijoitusaika, ja se on kyllä huomattavaa, niin kuin, se kannattaa niin kuin jotenkin, mikä me ikään kuin julkisille tahoille tässä kerrotaan, niin tässä bisnesenkelitoiminnastahan on vähän jää semmoinen kuva, että joo, no siinä jotenkin niin kuin, heitellään vaan rahaa ja sitten sieltä tulee niin kuin hirveästi rahaa nopeasti takaisin helpolla ja jo, niin kuin, vähän jää sellainenkin kuva. Ja yksi asia ainakin, joka on niin kuin selkeästi niin kuin ehkä semmoinen harhaneminen, on se, että kuinka nopeasti ne kierrokset menee. Eli keskimääräinen sijoitusaika on niin kuin yli 9 vuotta Euroopassa. Se, että kun sä meet sisään sinne, niin se on niin kuin 9 vuotta. Mitä kuinka lailla se nykyistä avioliiton keski-ikä on, mutta ei se niin kuin kauhean iso niin kuin henkisesti niin kuin ero ole. Että se on pitkäaikainen sitoutuminen niin kuin siihen. 9 vuotta, että se ei ole mikään sellainen, että mä ostan tämän nyt ja sit Google ostaa tämän niin kuin 18 kuukauden päästä. Niinkin voi käydä, eikö niin, mutta se on niin kuin aika epätodennäköistä, että et se keskiaika on tosi pitkä. Siinä on ehkä nyt siihenkin on ikään kuin havahduttu ja yritetään niin kuin painaa sitä enemmän ja jotkut keissit on enemmän niin kuin sellaisia, että ne on rakennettu niin, että sitten Westerbakan on vähän niin kuin pakko ostaa, että tehdään tästä sellainen, niin kuin mallinnetaan se ikään kuin ulkoistettu sellainen tuotekehityspolku, joka niin kuin siinä rinnalla tehdään ja tarkoituksenakin me on koko ajan mietitty, että tonne me sitten myydään ja joskus ne onnistuu ja siinä saadaan vähän niin kuin nopeampi aika. Mutta jos te mietitte sitä 10 vuotta, niin kyllähän se on hirveän pitkä aika, jos siinä yrität jotain IRR:ää 50 pitää, niin nehän tulee ihan järjettömiksi ne kertoimet. Että sun pitää saada tosi isoja firmoja niin kuin pitää. Et se, missä mun mielestä niin kuin sweet spot jotenkin myydessä on, ja jos pitäisi Suomessakin syntyä se markkina vähän isompana, niin on nimenomaan semmoinen, mistä mä äsken sanoin, se ulkoistettu tuotekehitys, että semmoisessa 10-20 miljoonan arvossa olevia firmoja suomalaisille, niin kuin meidän parhaat yritykset on teollisuusyrityksiä tuossa, niin niille pitäisi, niin kuin, niiden pitäisi ymmärtää, ja meidän pitäisi ymmärtää tehdä niille, ja niiden pitäisi ymmärtää niitä meidät ostaa. Ja siinä olisi semmoinen, että sä autat sellaisia firmoja, jotka on noin 500 miljoonaa ja sitten myyt ne niin kuin 10-20 miljoonalla niin kuin 5-6 vuoden päästä. Jotkut niistä jää niin kuin tämä Vaasan kavereiden, kyllä varmaan tunnette sen paremmin kuin minä, mutta musta hieno firma se joka tekee niitä sähkötaajuusmuutamia, Vakon, niin joka olisi voinut olla sellainen, joka Vakonen olisi joku voinut ostaa niin kuin ikään kuin lennosta, mutta no, ehkä onnekkaasti heille ja ehkä kaikille, niin se jää sitten omaksi firmaksi. Mutta sehän on niin ihan mahtava tarina. Se on varmaan niin kuin, se on mun mielestä sellainen uusi Vaisala. Et se Vaisala on ikään kuin jo vanha juttu, mutta toi on uusi. Mutta siinä on mun mielestä se sweet spot, että jotenkin se sijoittaisi tollaisiin firmoihin, koska niiden niin kuin näkökulmasta, niin kuin jollekin suomalaisten tuon kokoisten firmojen niin kuin näkökulmasta, niin 10-20 miljoonan investoinnit, niin eihän ne ole niin kuin mitään. Niin kuin, jos se on vaan merkittävä pointti niille, niin nehän on tosi mielellään mukana. Hyvä. No sitten mennään noihin verkostojen etuihin. Hypätään sinne. Eli nyt vähän niin kuin tämmöistä, tätä voi ajatella sillä tavalla, että tämä on niin kuin Pivanin mainosta, mutta toisaalta tämä voisi olla sitä, että mitä täällä voisi niin kuin paikallisesti tehdä. Ja sitten kolmantena, niin mun mielestä tämä on se toimintatapa, jolla niin kuin kansainvälisesti niin kuin ainoa mahdollinen toimintatapa oikeastaan. Et kukaan ei yksin niin kuin löydä niitä kohteita ja kukaan ei yksin, niin kuin, että kaikki nämä, jotka sanoo, että minä sijoitin Facebookiin, niin niitäkin joitakin on, niin kyllä ne on kaikki niin kuin tullut sillä tavalla, että ne on ollut jossain verkostossa ja sitten se firma on tullut sinne ja ne on pikkusen niin kuin laittanut siihen kylkeen. Ja sekin on hyvä muuten niin kuin näistä luvuista, niin yhdysvaltalainen keskimääräinen sijoitus on 20 000 taalaa. Tämäkin kannattaa muistaa, että kun ne niin kuin, tietämättä yhtään niin kuin teidän ajatuksia, mutta väitän, että olitte ajatelleet isompaa lukua. Että
mitä se mahdollistaa, että sulla on 20 tonnia niin kuin 10 kohteessa verrattuna, että laitat niin kuin 100 tonnia siihen ekaan? Että totta kai se haluaa sen 100 tonnia, se kaveri, eiks niin? Ja, mutta sehän haluaa vaan sen 100 tonnia, ei sitä niin kuin sun ongelmat kiinnosta, eikä se on vähän niin kuin hänen itsensäkin kannalta huono. Et kyllä niin kuin ehdottomasti parempi sille tota, yrittäjällekin olisi se, että se saisi tämmöisen verkoston, jossa ikään kuin tämän huoneen kokoinen porukka on miettinyt, että no, me ollaan katsottu tänä, niin kuin, siis täällä miten se nyt Fibanissa niin kuin optimaalisesti toimii, ei ihan toimi vielä näin, mutta miten se niin kuin optimaalisesti toimisi, niin meillähän on Fibanissa tällä hetkellä, paljon se nyt on, vähän alle 200 firmoja käydy läpi. Niin. Joo. Niin, meillä on siis verkkosaitti, johon voi livenä ikään kuin syöttää business-plänejä ja se kaikkea, mitä haluat pitsiä sinne laittaa. Se on jäsenille jatkossa nähtävissä ja tulee niin kuin viesti, että hei, että tällaisia on tullut. Sä voit itse luokitella itsesi kiinnostuneeksi erilaisista aiheista ja sitten yritykset voi luokitella itseään, että olen tällä ja tällä sektorilla ja sitten syntyy itsestään mätsiä ja näin. Mutta tota, se mitä tota, miten sinun optimaalisesti toimisi, on se, että tulee 10 keissiä jonkun kuukauden tai 3 kuukauden aikana ja se porukalla tässä niin kuin ensin sovitte, että kuka käy yhden firman ja se jokainen käy niin kuin pari firmaa läpi ja sitten sanotte, että nämä 3 on näistä jotenkin niin kuin parhaat. Pyydätte ne siihen niin kuin lasillisen kanssa, jokainen esittelee itsensä, eikö niin, valitsette siitä sen yhden, sen kanssa ruvetaan miettimään sitä, että tehdäänkö tätä sijoitusta. Sitten siinä on tämä porukka, joka sitä sijoitusta tekee, eikö niin, kaikki laittaa 10 tonnia. Siinä on 200 tonnia koossa. Ja sitten sillä on tämä verkosto, heti sillä firmalla, verrattuna siihen, että eikö niin. Ja sitten kun se on niin kuin tosi hyvä keissi, niin soitatte Mikolle ja sanotte, että meillä on täällä 8 sijoittamassa tähän näin, että löytyisikö yhtään lisää. Ja sitten esitellään se niin kuin Fibanissa Helsingissä samanlaisessa tilaisuudessa ja bam. Tolleen se toimii niin kuin Jenkeissä. Aina vakiopaperit, eikö niin. Aina sopimus on sellainen, että tuo on nimi. Sitten summa voidaan täyttää ja vähän niin kuin vedetään se edellinen firma yli siitä. Ja silleen. Mutta niin kuin periaatteessa vakiopapereille aina tulee se kuitenkin osakassopimus, että sulla on se luottamuksen suoja siihen, että siellä on perusasiat on mietitty, eikö niin? Sitten siitä, että ei ole sitten myöskään sellaisia niin kuin liian monimutkaisia asioita, eikö niin? Että voidaan neuvotella niin kuin niistä oikeista asioista, mitkä halutaan jättää auki. Että, ja tota, sitten valitaan se, että kuka siinä verkostossa niin on edustaa sitä verkostoa siinä, ettei kaikki soita siihen, koska sekin on niin kuin ihan mahdoton juttu. En tiedä, jos olette ollut toimitusjohtajana ja sulla on niin kuin 10 tasavahvaa osakasta siellä, niin ei siitäkään niin kuin hyvä seuraa. Et se pitää olla sillä tavalla sovittu ja se on sen yrittäjän niin kuin näkökulmasta se, että sen sijaan, että hän hakisi irtonaisia, niin hänellä on tietysti hirveä hakeminen. Se on yksi asia, mutta toinen, niin sitten niiden hallintointi sitten jääkeikin päin on aika iso on kysymys. Ja jos se vielä oikein hienosti toimii, niin se menee niin, että siinä verkostossa te vaihdatte sitä. Että alkuvaiheessa niin se on asiakkaan niin kuin silloin tuommoista tota, pienten firmojen hommaa, ja sitten kun se on kasvanut tällaiseksi, eikö niin, ja niin sitten sinne tulee seuraava kaveri ja vaihdetaan sitä. Ja tota, niin se on se, miten, niin kuin, miten se niin kuin hienommillaan, tuossa on sama asia nyt vähän kerrottu, niin kuin, toisesta kulmasta, mutta toinen on se niin kuin enkeliverkoston niin kuin deal making ikään kuin kohta, mutta toinen on tietysti se, että sä näette niitä diilejä. Että se on aivan mielettömän hyvä tietää. Siis mä kävin Pietarissa, katoin 30 diiliä nyt, niin se on vaan hienoa nähdä niitä diilejä. Niistä oppii vaikka niin kuin, kuinka kuvittelisit, että on jotain niin kuin nähnyt ja kuulla. En ihan käsittämättä, en ymmärtänyt parista yhtään. Tämä on tietysti ei välttämättä johtunut pelkästään minusta, mutta tota, mutta siis se, että näkee niin diilejä paljon, mutta on vertailtavuutta siinä. Ja sitten se, että aika monethan on sellaisia, että niin kuin jotenkin se nykyisin, että tuntee itsensä vielä vanhemmaksi kuin ehkä onkaan, niin, tota, niin nykyisin niin semmoisia niin kuin ajassa sidottuja, että hei, että mä oon nyt ensimmäisenä tässä markkinassa, että tää on nyt tää mun idea, että tehdään tällaisia. Ja se on hyvä juttu. Yleensä siis siitähän saattaa olla isoakin etua siitä first mover advantageista, mutta et niinku, jos sä oot sit tommosessa hankevirassa näet, että ne jumakautta tota tekee joku toinen tuolla, niinku, ettei se olekaan Tampere, että se onkin niinku Kouvolassa. Et siellähän on ihan sama, niinku, toi on ihan sama, mutta melkein sama. Ja sit kysytään vielä, niinku, mitäs niinku,
miten tota Malmössä ja sieltä löytyykin, että hemmetti 2 vuotta sitten sai 1 000 000 rahoitusta. Niin kuin yksi kööpenhaminalainen Tibetin valmistaja. Niin se on niin kuin, siinä on aika iso etu, että sä kuulet siitä ja näet sitä. Ja sitä ei voi niin kuin ikinä saada yksin. Et sä voi itse niin kuin nähdä kaikkia maailman diilejä ja ikään kuin, ne ei vaan voi tulla sulle eikä ne löydä sua. Ja sitten tuossa on vielä se, joka oli toisinpäin, voi tietysti tulla niin paljon diilejä, että jos on varsinkin niin kuin lokaalisti, niin kuin kaikki tulee. Niin kuin. Mulla ainakin joskus vähän sellainen olo, että meikäläisen niin kuin, ne harvoin soittaa niin kuin, ja kysyy mun pankkitiliä, ne yleensä niin kuin lähettää sitä omaa pankkitiliaan mulle. Että se on se niin kuin rahat kelpaa niin kuin toiseen suuntaan. Niin sitten voi sanoa, että hei, laita tonne se, että mä, en, niin kuin, nyt, mä oon aika täynnä nyt, että mä en ehdi, mutta laita tonne noin ja se käsitellään tuossa porukassa ja sitten se menee eteenpäin. Et vaikka se olisi niin kuin, se serkun naapuri, niin sillä voi niin kuin, sitten kohteliaasti sanoa noin. Ja siis oikeastikin, sehän voi olla hyvä keissi, että sä tiedät sitä etu. No sitten siinä on tuo oppiminen, tietysti se, että tapaa ihmisiä ja kuulee ja näkee, että hei, tolleen se meni se juttu ja mitä sille kävi ja sitä mä silloin seurasin, mä katoin sen, mutta mä en silloin ehtinyt lähteä siihen. Ai jaa, se meni niin, joo, okei, siinä on tuollaista. Ja no sitten on tuo edunvalvontakohta, sitä nyt ehkä jotenkin täällä tehdään. Yhtenä asianahan siinä, mitä sanoisi se, koska se on nyt tietysti jollain määrin niin kuin tapetilla semmoinen, oletteko kuulleet siitä, mutta budjetti... Tai kehysriihessä tehtiin semmoinen päätös semmoisesta bisnesenkeli, tai kuten me kutsutaan sitä kasvuyrityskannustin. Ja siinähän on semmoinen idea, että se on suomalaisille yksityishenkilöille tarkoitettu tällainen verohuojennus, jos tekisit tänä vuonna 100 sijoituksen, niin saisit 50 heti vähentää siinä sijoitusvuonna niin kuin, pääomatappiona. Sehän on sitten ennakkotappion ikään kuin. Ja sitten jos sä myisit sen vaikkapa 100, niin sitten se on niin kuin 50 voittoa. Että niin sinä voit vuonna, kun se myydään. Että se on sen niin kuin idea. No niin. Moro. Täällä vaan pirot paranee. Hyvä. Katsotaan, mitä meillä on muuta. Mä haluan lampu suoralla. Onks tässä vaiheessa niin jotain hyviä kysymyksiä. Tuossa on lopussa on noita enkelitoiminnasta, tuossa on noita meidän palvelut ja jäsen hinta. Se jäsenhintahan tarkoittaa siis 250 on liittymismaksuja, 250 on jäsenmaksuja. Ja siis tämä yhdistys, jos ei ole mitään, tämä meidän niin kuin jäsenten yhdistysjäseniä varten. Tämä ei ole ketään ulkopuolista. Millään muotoa. Se mitä me joudutaan maksamaan, niin vähän joudutaan maksamaan, niin meillä on ikään kuin 2 ihmistä töissä, toimitusjohtaja ja Mikko, ja niiden niin palkat joudutaan.